Hyvää iltaa. Täällä Heijastin ja Lauri Tomminen. Heijastin ohjelma tulee joka tiistai kello 21.30 ja uusinta lähetys perjantaisin kello 19. Tämäniltainen Heijastin ohjelma, kuten kuvan ruudussa tulette näkemään, tämä on erikoinen äitien ohjelma. Mutta koko perheenä, äidit, olette tervetulleita tämän ohjelmamme pariin. Kuulemme nyt aluksi lasten kuoron laulavan Pienen pienoisen, toisena Kukkaset poimin. Näiden laulujen jälkeen Anita ja Liisa tulevat meille laulamaan. Yeah.
Nyt on vuorossa 4 sievää kukkaistyttöä. Nämä tytöt tulevat laulamaan meille 2 laulua, Me kainoja ollaan ja Kukkia poimin ja iloitsen. Ennen kuin he laulavat, haluan tehdä heille kysymyksen, mitä he sanovat, haluavat sanoa äidille nyt tänä äitien päivänä. Anita, mitä sinä tahdot sanoa äidille? Äiti, minä rakastan sinua. Se oli Anitan sana äidille nyt. Ja Liisa, mitä sinä haluat sanoa äidille? Äiti, minä haluan olla hyvä sinulle joka päivä. Miten iloiseksi äiti tuleekaan tällaisesta tervehdyksestä? Ja sitten Sysän, mitä sinä sanot äidille? Mä haluan toivoa sinulle hyvää äitienpäivää. Hyvää äitienpäivää toivoo Sysän äidille. Ja sitten Mari, mitä sinä sanot äidille? Onnea äidille. Onnea äidille. Sanoa Mari. Ja nyt nämä tytöt tulevat laulamaan ja sen jälkeen Rainer lausuu meille runon Äiti. Tytöt, olkaa hyvä. Hoitelen pikku Veikkaa. Aurinko kun mulle kultia loi, heittelen kopeet keikkaa. Lintuset laulaa ja aallot soi, ilmassa ilo raikaa. Juoksemme kenttää kellettävää, valoisen kellon tarkkaan. Tuoltapa vastahan äiti käy, otsalla aurinko hohtaa. Muu ilo ei nyt ilolta näy, äiti kun meidän kohtaa. Äiti, tää päivä sinun päiväs on, tää ainut sunnuntai, siksi ollos tänään huoleton, tää yksi päivä vain. Kukat kaunit tuoksullaan, kiitoksen sulle suo, jota mulle ei milloinkaan en tiedoksesi tuo. Sun rakkautes, äiti, on suurinta päällä maan, sen määrä aivan loputon on aina antamaan. Seuraavaksi saamme kuulla 3 laulua.
laulua, jotka kertovat meille lasten parhaasta ystävästä ja myöskin äitien parhaasta ystävästä. Ensimmäiseksi kukkaset poimin, toinen laulu Jeesus meitä rakastaa ja kolmanneksi ei ole tarvitse. Lasten laulavan, että Jeesus on lasten paras ystävä, mutta lapset haluavat myöskin sanoa teille äideille, että Jeesus on myöskin teidän paras ystävänne. Lopuksi lasten ohjelmassa saamme kuulla vielä kaksi laulua. Olen mieluummin pieni ja lopuksi Sano kenon luonut. Isä taivaassa.
Seuraavaksi saamme kuulla kaksin laulun, Kristiina ja Outi, ja Jounin säästyksellä. Tahdon myöskin ilmoittaa sinulle, heijastimen katselija, kahdesta erikoiskuoron vierailusta, laulu- ja soittoryhmän vierailusta Betania kirkolla ja Syysetmerin kaupungissa. Tämän kuukauden 21. päivä vierailee Betania kirkolla Windsorin helluntaiseurakunnan laulajat ja soittajat pastori Paavo Korpelan johdolla. Iltatilaisuus, siis kello 18 tilaisuus, on erikoinen laulu- ja soittojuhla. Tämä vierailu on siis 21. päivä. Toinen vierailu, joka on tulossa, tapahtuu kesäkuun 6.–7. päivä. Ja silloin on kaupungissamme vierailulla Kuopion Eelim-seurakunnan torvisoittokunta, luvultaan noin 30 henkeä. Tilaisuudet ovat tällöin Suomi-Eestimajan viereisellä kansakoululla tiistaina 6. päivä kello 19. 7. päivä keskiviikkona People's Roadin Pentecostal kirkolla kello 19.30. Lapsuus se on korvaamaton, paljon mä sain, siksi kiitän nyt vain. Äidilleen vaan laulan nyt saan, äidistä parhaimman sain. Lohdun hän loi, suojaan hän soi, älyttäkoi, nyt kiittää sua voi. Rakkaudestaan voimaan mä saan, äidistä parhaimman sain. Hän ymmärtää ja lohduttaa, laulun, et hänkin saa. Kallein hän on niin korvaamaton, parhain hän on äiti mun. Luotas, jos tie kerran mun vie, sureks kun vartun unhon ja et. Muistot nää mieleen ja rakkautesta, äidistä parhaimman on. Hän ymmärtää ja lohduttaa, laulun tän hän nyt saa. Kallein hän on niin korvaamaton, parhain hän on äiti mun. Luotas, jos tie kerran mun vie, sureks kun vartun unhon ja et. Muistot nää mieleen ja rakkautesta, äidistä parhain sä oot. Hän ymmärtää ja lohduttaa, laulun tän hän nyt saa. Kallein hän on niin korvaamaton, parhain hän on äiti mun. Äiti kulta, kerro mulle, missä taivas on, tähtienkö tuolla puolen vai? Pilvein päällä voiko sinne mennä, äiti loi, sano mulle, missä taivas on. Mielelläni tahtoisin jo mennä taivaaseen, siellä on aina kilo, ei oo siellä kyynelei. Äiti, ootko valmis, niin me matkustamme pois, tähtiin tuonne puolen taivaaseen. Äiti, olen kuullut, että kun on syntinen, silloin ei voi päästä taivaaseen. Mutta että Jeesus antaa valkovaatteen, onko sulla äiti sellainen? Mielelläni tahtoi
voisin jo mennä taivaaseen. Siellä on aina ilo, ei oo siellä kyynelei. Äiti, ootko valmis, niin me matkustamme pois. Tähtiin tuonne puolen taivaaseen. Miksi itket, äiti, pieni pyyhi kyynel pois, jos sä tahdot päästä taivaaseen? Kun vain Jeesus antaa taivaan vaunut tänne ois, matkustamme sinne kauas pois. Mielelläni tahtoisin jo mennä taivaaseen. Siellä on aina ilo, ei oo siellä kyynelei. Äiti, ootko valmis, niin me matkustamme pois. Lähtiin tuonne puolen taivaaseen. Mitäs te lapset oikein täällä häräätte?
tehdään Ukeille joulujuhla. Ah, niinkö? Tuutko sä sisälle ja soittamaan? No kyllä, mielelläni. Meillä nyt on joulujuhla, juhla kaikkien juhlien. Vapahtaja meille syntyi Betlehemin seimehen. Hän on Herra maan ja taivaan vapahtaja syntisten. Hän on meidän ystävämme. Hälle tuomme kiitoksen. Joulupuu on rakennettu, joulu on jo ovella. Maamusia ripustettu on pikusen oksilla. Kuusen pienet kynttiläiset valaisevat jalmisti. Ympärillä lapsukaiset laulelevat sulosti. Kiitos sulle Jeesuksemme, kallis vapahtajamme, kun sä tulit vieraksemme, paras joululahjamme. Tullessasi toit sä valon, lahjat rikkaatun sahan, autuuden ja anteeksannon, kaikki päivän tavarat. On kirkas tähtön taivaahan, kuin valkoinen hankimaa. On uusi pukuni valkoinen, sen Jeesukselta saan. Kuin kirkas kynttilä joulupuu. Kuin kirkas kynttilä joulupuu. Minun Jeesus loistaa sua ja taivaan valo kuljettaa myös toisten lasten luo. Loistavi läpi sen yhden.
Tässä kodissa taitaa olla menossa joululeivonnaiset, vai kuin? No ei nämä erikoisesti joululeivonnaisia ole. Tämä on sellaista joutsenon rieskaa, jota olen oppinut jo Suomessa tekemään. Äiti on opettanut. Jaha. No tehdäänkö paljon joululeivonnaisia nyt tänä jouluna? No kyllähän niitä jonkun verran tehdään. Meillä ei juuri osteta mitään. Jaha. Mutta ei kuitenkaan niin paljon kuin ennen vanhaan. Nythän saadaan paljon valmista, eikö niin? No me ei osteta kaupasta, me leivotaan itse. Tässä kodissa ollaan niin omavaraisia. Siis tässä on leipä tulossa. Minkälaisia pieniä apulaisia nämä ovat? Mikä sinun nimi on? Minna. Sinä olet Minna. Mikä sinun nimi on siellä? On Etmi. Ja sinä opettelet näin pienenä jo leipomaan, niinkä? Joo. Joo, ja Minna myös? Joo. Tykkäätkö sinä tällaista keittiöpuudista? Joo. Mm-hmm. Näistä pienistä taitaa olla aika paljon apua, vai kuinka? Kyllähän niistä on apua. Jaha. Ja mummi tykkää kovasti, että ne on täällä. Ja kuinka kauan nämä leivät sitten nousevat tässä, ennen kuin ne viedään? 5 minuuttia. Jaha, ja sen jälkeen ne sitten siirtyvät tuonne uuniin. Joo, sen jälkeen uuniin. Ja kovasti lämmin uunia. Jaha. Sillä ja selvä. Ja seuraavaksi sitten se kypsymisvaiheen siellä. Ilmaa ja nousee paremmin vai kuinka? Minä en oikein tiedä, mutta se kuuluu asiaan. Kuuluu asiaan. Äiti on näille. Aivan, aivan. Ja
se siirtyy leipä toisensa perään uunin lämpöisiin suojiin. Sinne. Kuinka kauan? 20 minuuttia. Kuinka kauan? 15-20 minuuttia. Ja sitten ne ovat siellä valmiina. Näemme senkin vaiheen tässä vielä. Lämpimänä. Voi siihen päälle, niin se sulaa suussa. Kyllä. Ja nyt sinä ilmeisesti laitat sen luukun siinä kiinni. Kyllä. Aivan. Ja sinne ne jäivät paistumaan. Pitäisi kertoa joitain muistelmia entisestä joulusta, niin tähän 70 vuoteen kyllä mahtuu veljet ja sisaret, isät ja äidit, pojat ja tytöt. Niin monta ihanaa ja ihmeellistäkin joulumuistoa, että sieltä on ikään kuin vaikea eritellä joku tänä iltana. Mutta kuitenkin nyt muistuu mieleeni 50 vuoden takainen joulu. Kun tässä ihan muutama tunti sitten eräs äiti sanoi, että hänen poikansa joutui sotaväkeen, niin silloin välähti mieleeni, että kerronpahan myöskin 50 vuoden takaisesta joulumuistelmasta. Onhan ikävä, että on sellainenkin todellisuus tämän maan päällä kuin sotaväki ja yleensä sodat ja kaikki ne vaikeudet, mitä ne tullessansa tuovat. On ihana tietää kuitenkin, että on olemassa taivaallinen sotaväki, joka siellä paimenkedolla julisti rauhan sanomaa ja hyvän tahdon sanomaa ihmiskunnalle. Ja tämä tyydyttää meidän Jumalan onnistumisen itse kunkin meidän kohdallamme
ja kaikkien probleemien kohdalla niin yksilön kuin kansakuntien. Mutta nyt sitten siihen joulun, josta mainitsin. Minua pelotti hiukan mennä sinne sotaväkeen ajatellessani, mitenkähän siellä uskovainen vastauskoon tullut poikainen oikein pärjää. Mutta kaikki järjestyi niin hyvin, että kun meillä alokkailla oli sitten vastaanottojuhla, ja jonossa sitten mentiin komppanian vääpelin ohitse, joka kysäsi, mitä sinä voit tehdä ohjelman suorittamiseksi. Niin minä sanoin sitten tuolle vääpelle, herra vääpeli, minä voin pitää puheen. Ja niin siitä järjestyi sitten sellainen tilaisuus, että se Jumala siunasi sen pienen puheen, että sanoi eräs toinen vääpeli, kyllä olisi nuppineulan putuaminen lattialle, kun pojat kuuntelivat sitä niin vakavasti. Ja se alkoi näin sitten jollain tavoin, voin sanoa ihmeellisesti, tämä evankeliumin julistaminen. Niin, että sitten pyydettiin joka ilta pitämään pojille iltahartauskomppaniassa. Ja tein sen. Ja kun oli kesäaika, niin 800 miestä oli avoneliössä. Ja niin julistin koko kesäajan heille evankeliumia Jeesuksesta Kristuksesta. Ja nyt sitten tämä joulu. Minulle annettiin tällainen tehtävä. Vaikka oli vaan vähäpätöinen korporaali, taisin olla silloin. Torvisoittokunta alistetaan käytettäväksenne. Saatte valita virret ja käydä kaikissa komppanioissa ja sairaaloissa ja julistaa jouluevankeliumia. Ja niin minä sitten taapersin torvisoittokunnan mukana ensimmäiseen komppaniaan, toiseen komppaniaan, kolmanteen, neljänteen, taikka se oli konekiväärikomppania, ja sitten sairaalaa. Siellä torvet pauhasivat ja veisasimme, ja sitten minä luin sieltä Jumalan sanasta sen ihanan jouluevankeliumin, joka todella kertoo, että Jumalalla on hyvä tahto meitä ihmisiä kohtaan. Oli jo pois lähdön aika sotaväestä. Olin suunnannut matkani jo asemalle päin. Niin silloin tuotiin sanoma. Ei saa vielä lähteä, pitää mennä sairaalaan takaisin. Siellä eräs mies kaipaa. Mitä hän kaipasi? Kun saavuin tuon sairasvuoteen viereen, siellä oli tuskainen mies kuumeessa, ja hän sanoi kuulleensa sitä sanomaa, jossa kerroin Jeesuksesta vapahtajasta, ja hän tuntee, että hänen poismuuttonsa aika pian on. Saisiko hän uskoa syntinsä anteeksi ja päästä Jumalan rauhaan ja vapauteen omassa sisäisessä elämässään? Julistin hänelle kaikki synnit anteeksi Raamattujen mukaan siinä työssä, jonka joulun lapsi Jeesus Kristus kasvettuaan ja kuljettuaan tien ristin Golgatalle vuodattaessaan verensä kaikkien meidän syntiemme edestä ja tähdemme. Hän kuoli siellä. Ja siinä lunastustyössä ja taivaallisessa rakkaudessa saat sinäkin uskoa syntisi anteeksi. Ja hän pääsi sisäisessä elämässään iloitsemaan ja riemuitsemaan. Tämä, että joulun Herra antoi minullekin mahdollisuuden pienelle alokkaalle, jääkärille ja korpraalille kertoa taivaallisesta rakkaudesta, voimasta ja voitosta, ihanimmasta sanomasta siellä sotaväessä jo 50 vuotta sitten, niin se jollain tavalla kumpuaa sellaisena lämpimänä lähteenä minunkin sydämeeni. Voi että veljet ja sisaret,
isät ja äidit, pojat ja tytöt, vanhukset ja nuorukaiset, me ymmärtäisimme jälleen tänä jouluna, josta on kohta 2000 vuotta kulunut, ensimmäisestä joulusta. Ymmärtäisimme tänä jouluna, että meidän vapahtajamme Jeesus Kristus on sama tänäkin päivänä kuin mitä hän silloin oli. Me saamme tänä päivänä ja tänä aikana, tänä jouluaikana viettää juhlaa, ei vaan ulkoisin puitteen, ei ihanan joulukuusen tuoksuin, vaikka nykyään on paljon tekokuusia jo käytännössä, ei vaan joululahjoin, ei kinkuin eikä lipiä kaloin tai törkein. Kaikesta me kiitämme ulkonaisestikin suurta hyvää Jumalaa, mutta meidän sisäinen pieni elämämme, sydänmaailmamme pyrkii riemuiten elävää Jumalaa kohden, niin kuin Raamatussa sanotaan. Ja meidän ei tarvitse pysähtyä puoliväliin eikä vähäisiin seikkoihin, vaan Raamattu sanoo, sitokaa juhlauhria köysillä kiinni alttarin sarviin asti. Ja se tarkoittaa sitä, että me saamme pyrkiä lähelle meidän Jumalaamme, lähelle meidän kutsuvaa vapahtajamme, lähelle sitä rakkautta, josta joulu ja ristin Golgata kertoo meille niin suloisesti, täydellisesti ja taivaallisesti tänäkin hetkenä. Kunnia Jumalalle. Aamen. En etsi valtalaista, en kaipaa kultakaan. Mä pyydän taivaan valoa ja rauhaa pölle maan. Se joulu Suomi onnen tuo ja mielet nostaa pojan luo. Ei valta eikä kultakaan, vaan rauha pellemaan. Suo mulle maja rauhaisa ja lasten joulupuu. Jumalan sanan valoa, jos sieluin kirkastuu. Tuo kotiin, jos pienenkin, nyt joulujuhlasulaisin. Jumalan sanan valoa ja mieltä janoa. Luo köyhän niin kuin rikkaan, saa joulu ihanaa. Pimeyteen maailman tuo taivaan valoa. Sua halajan, sua odotan, se hyvä maan jo taivaan. Luo köyhän niin kuin rikkaan, suloinen joulu sua. Sinujen toimi on niin.
59 Albert Street East on kello 8 jouluaamuna. Tervetuloa mukaan. Saapukaa paimenen kiitteen luo, heijämmin Jumala armossaan suo. Voi voittaa veikaten, etkä ansios turvaten. Anteeksi antamus annetaan lahjana, jos sä uskot Jeesukseen. Sitä ei voi ostaa rahalla, etkä kullan avulla. Et voi voittaa veikaten, etkä ansios turvaten. Ikuinen elämä annetaan lahjana, jos sä uskot Jeesukseen. Hyvää iltaa heijastin katselijat. Niin kuin tiedätte, tämä on erikoinen vuosi, sillä tänä vuonna me huomioidaan lapsia, heidän ongelmiaan, heidän pulmiaan, heidän ilojaan. Ja haluamme myös tänä iltana nyt puhua vähän lapsista, erikoisesti sunnuntaikoulutyöstä ja mitä merkitystä sillä on lapsiin nähden. Meillä on mukana tänä iltana yksi sunnuntaikouluopettaja, Jouni Tomminen, ja haluaisin vaan kysyä häneltä muutaman kysymyksen tässä. Minkä ikäisiä lapsia sä opetat, Jouni? Se on 8-vuotiaista 10-vuotiaista. Ja. No sen ikäisille ei voi oikeastaan saarnata sillä tavalla niin kuin vähän vanhemmille. Miten heitä opetetaan?
No, mitä mä oon oppinut ja... Se täytyy ensin saada niiden mielenkiinto. Se on tärkeää, että ei se... Niin kuin saarnaaminen, kun sä sanoit, niin ei se toimi ollenkaan. Mm. Täytyy vaikka antaa tehtäviä, mihin he kiintyy, mutta siinä on samalla sanoma. Niin kuin se evankeliumin sanoma siinä mukana. Yeah. Että sekin tulee, menee niiden päähän ja ne ymmärtää sen. Mutta ei ihan vaan puhumalla, niin se on hyvin vaikeaa saada niitä Ne ei niinku keskity siihen. Niin. Jos on vaikeaa, niin ei käsitä sitä ollenkaan. Ei käsitä, ei se unohtuu heti. No Jouni, kun sä olit nuori, niin sä itse varmasti olit sunnuntaikoulussa. Tekikö se sinuun mitään vaikutusta, kun olit semmoinen 8-10-vuotias? Mä olin 8 siinä iässä, niin mä asuimme Windsorissa silloin ja siellä ei oikeastaan ollut pyhäkoulu, kun oli niin vähän suomalaisia nuoria. Mutta kun mä uskon, että aina kun evankeliumia kuulee, onko se pyhäkoulussa tai onko se hengellisessä kokouksessa, niin se aina se jää päähän, se jää muistiin ja sitä ei koskaan voi unohtaa. Yeah. Että se tekee vaikutuksen niin kuin myöhemmässä vaiheessa enemmän. Että kyllä se tekee. Mulla ilo sömessäni on mulla ilo sömessäni. Kiitos Herralle, mulla ilo sömessäni. Missä? Semessäni on mulla ilo semessäni. Kiitos Herralle. Kristiina Korhonen opettaa 6-8-vuotiaita. Haluaisin kysyä nyt Kristiinalta, että millä tavalla tämmöisiä oppilaita, tämän ikäisiä opetetaan? Tässä on tämmöisiä Bible Time-kertomuksia, raamattua käsitteleviä kertomuksia. Mutta käytetäänkö kirjallisuutta paljon esimerkiksi? Kun lapsia opetetaan, niin kuin tämmöisiä kuvia näytetään paljon kertaa, ei ne jaksa kuunnella. Niin kuin jos me kirkossa istutaan, niin jos lapset istuu kirkossa, niin ei ne jaksa kuunnella. Niille pitää näyttää jotain. Ja. Siinä tulee sitten evankeliumi esille niissä kuvissa. Ja sitten sen lisäksi tietysti kerrotaan vähän, mitä ne esittävät vai mitä. Joo. Kristiina, onko sinun mielestä tämänlainen opetus tehokasta? Oletko huomannut, että lapset ottavat sen vastaan, ymmärtävät, mistä on kysymys ja niin edelleen? Joo, jos antaa monta niin kuin esimerkkiä lapsille ja pitää yllä niiden mielenkiinnon, niin sitten ne saa sitten, mitä ne tarvitsee. Mutta myös tarvitsee paljon rukousta, että Pyhä Henki voisi lapsille... Valaisisi heille. Että joo, Pyhä Henki opettaisi niille meidän kautta. Luuletko sä, että siinä iässä lapset käsittävät, mistä on kysymys? Että nyt on tosiaan taivaallisesta isästä eikä mistään sadusta, että tämä on totta. Kyllä ne ymmärtää sen. Kiitos Kristi. Aaltomako ajan, vaikka raketilla meen, milläs minä pääsen taivaaseen. Lentokone tässäkö tarpeen on, laivako se vie yli aallokon. Hevosenko hankin niitä ratsaineen, milläs minä pääsen taivaaseen. Syntini kun hylkän ja tunnustan, silloin minä taivaan ja omistan. Uskomalla Herran Jeesukseen, pääsen minä varmasti taivaaseen. Tämäpäs on mielenkiintoinen kirja. Outi Tomminen on myös sunnuntaikoulun opettaja. Haluaisin nyt kysyä, että käytetäänkö tätäkin sunnuntaikoulun opetuksessa? Joo, lapset katsoo tätä ja vaikka ne ei sanoja ymmärrä, mutta silti niillä on ne kuvat, mitkä varmasti jää paremmin mieleen, laulun sanat, ja se saa sen sanoman sitten
läpi. Minkä ikäisiä sä opetat? 4-5-vuotiaita. Ja he ymmärtävät hyvin, mistä on kysymys, kun puhutaan Jeesuksesta ja siitä, että hän kuoli puolestamme. Kyllä joo, hyvin ymmärtää. Käytetäänkö paljon tämmöisiä eläinten kuvia, niin kuin tässä kannessa on? Vai? Ei oikeastaan. Tämä... Uskon, että tämäkin herättää lasten mielenkiintoa. Kiitos, Outi. Silmä pieni, katso minne vain. Älä silmä pieni, katso minne vain. Sillä Isä taivainen näkee lapsen pienoisen. Älä silmä pieni, katso minne vain. Älä käsi pieni koske mihin vain. Älä käsi pieni koske mihin vain. Sillä Isä taivainen näkee lapsen pienoisen. Älä käsi pieni koske mihin vain. Älä jalka pieni astu minne vain. Älä jalka pieni astu minne vain. Sillä Isä taivainen näkee lapsen pienoisen. Älä jalka pieni astu minne vain. Älä sydän pieni usko mitä vain. Älä sydän pieni usko mitä vain. Sillä Isä taivainen näkee lapsen pienoisen. Älä sydän pieni usko mitä vain. Hei Maija. Hei. Mulla on tässä lisää hyviä paimenia, joita voit jakaa sitten. Kiitos, lapsi. Kyllä mielelläni. Mitäs muuta sulla on tässä? Minulla on tässä pyhäkoulun materiaalia, mitä käytämme luokassa. Tässä on päivän aihe ja tästä me puhumme lapsille. Ja samalla kun puhumme, niin näytämme näitä kuvia, niin se jää paremmin lasten mieliin, mistä me puhumme. Ja sitten kun olemme puhuneet, niin sitten me jaamme lapsille tällaisia töitä. Joskus heidän täytyy leikata tästä paperista jotain, tai joskus täytyy vaan värittää ja sitten ottaa irti tälle ja liimataan toiseen paperiin. Ja tämä sama kertomus toistuu tässä heille. Ja tässä he saavat kotia viedä nämä ja siellä sitten muistella, mistä puhuttiin sunnuntaina pyhäkoulussa. Ja tässä tulee muistelause heille mukaan myös opeteltavaksi kotia. Yeah. Ja sitten myös me opetellaan luokassa muistelauset tällaisessa pienessä taulussa, ja jossa on kuva myös. Ja sitten tämä on semmoinen niin kuin kirjanmerkki, ja tämän saa viedä kotia, joka on eniten osannut muistolauseita. Lapset varmasti tykkäävät kaikesta tästä askartelusta. Kyllä, he tykkäävät hyvin kovasti ja ovat innoissaan aina. Minkä ikäisiä oppilaita sinä opetat, Maija? Minä opetan 4-5-vuotiaita. Ja he ymmärtävät evankeliumin sanoman, kun se näin yksinkertaisesti esitetään. Kyllä, kuvat auttaa paljon tässä. No, minä kysyisin nyt Maila, että miksi sinä opetat sunnuntaikoulua? Minä opetan siksi, koska minä rakastan lapsia ja minä olen itse ottanut Jeesuksen vastaan. Ja Jeesus sanoo sanassaan, että sallikaa lasten tulla minun tyköni. Ja minä ajattelen, että ehkä minäkin voisin olla pienenä valona Jumalan työssä ohjaamalla lapsia hänen tykönsä. Aivan. Maila Korhonen, sunnuntaikouluopettaja. Anna öljyä lampuni elää, että palava olisi. Anna öljyä lampuni elää, että palavoisin tultasi. Hoosianna, Hoosianna. Hoosianna kuninkaallemme, Hoosianna, Hoosianna, Hoosianna.
kaunis kuoro. Tykkäävätkö sinun luokkalaisesi laulaa kovin paljon? Joo, aika paljon joo. Nämä laulut varmasti vaikuttavat nuoriin ihmisiin. Oletko huomannut, että jotkut ovat tulleet sinun tyköisi osoittain mielenkiintoa Raamatun asioihin ja evankeliumiin? Joo, mulle on tullut 2 tyttöä. Tuli kerran yhtenä sunnuntaina ja tuli puhumaan, että siis heillä on hyvin herkkä luonne ja loukkaantuvat hyvin helposti. Ja he tuli mulle puhumaan, että kun koulussa he huomaavat, että ystävät ei itke, että siis he, kun on herkkä luonne, niin he itkevät ilossa ja surussa ja kaikissa. Ne ajattelivat, että miten koulussa ystävät on niin erikoisia, että ei niillä ole yhtään tunteita. Niin mä yritin selottaa niille, että siis kaikilla on oma luonne ja asia on siinä, että Jumala voi käyttää ihan kaikkea, että meillä on kaikilla tarkoitus ja Jumala on meidän elämää suunniteltu, että Jumalalla on vaan tärkeä, kun me siis hänen kanssa ollaan. Että vaikka ystävät on erikoisia, että siis Jumalalla on kuitenkin kaikille tehtävä. Minkä ikäisiä nämä ovat? Ne on 8-10. Millä tavalla voi välittää evankeliumin sanomaa laulujen kautta noin pienille? No he tykkävät, kun on oikein reippaita lauluja. Joo. Ja tai jonka mä just laulun, että anna öljyä lampuni Herra, niin he tykkäävät tätä laulaa oikein paljon. Että ne on hyvin innokkaita uskon asioissa ja haluavat siis oppia aina lisää. Ja varmasti tykkäävät erikoisesti semmoisista leikkilauluista, jos on vähän liikettäkin. Joo, pääsevät hyppimään. Joo. Sillä tavalla. No, millä muilla keinoilla te esitätte evankeliumin sanomaa näille lapsille? No niillä on vihkosia. Ja meillä on se läksymä, luen läksyn ja useasti, tai pari kertaa me olemme tehneet semmoisia lyhkäisiä näytelmiä, kun he tykkäävät ottaa osaa siihen opetukseen, niin olemme pari kertaa käyttäneet näytelmiä ja kuvia hyvin paljon. Ja näissä vihkosissa joutuu itse lukea Raamatusta ja hakea vastaukset Raamatusta, että tätä kautta he oppivat siis oikein lukemaan Raamattua. Ja lapset ottavat osaa innokkaasti ja tykkäävät kaikesta siitä. Joo, kyllä. Amen. Kyllä nuori ihminen, 8-vuotiaskin, voi käsittää, että Jeesus rakastaa häntä. Kiitos Heidi Vuotilainen. Ystävä, sä lapsien, katso minun pieneen. Minnekäänkin maailmassa, sinä olet hoitamassa. Onni täällä vaihtelee, taivaan isä suojelee. Ota Jeesus rakkahin, suojas koti kallein. Silmä äiti ja isä, heille elinpäivä lisä. Ystävä sä lapsien, pientä sauta holhoten. Rakas isä taivaan, yksinäistä auttahan. Kaikki köyhät sekä suuret, joiden lapsen sielun juuret. Syvä sonsa ohjaavan, lapsiks taivaan Herran ain. Öisin aikaan hiljaisen, anna unin lepyinen. Enkelisi suojaks anna, kaiken vaaran yli kanna. Taivaan isä armias, auta täällä pienessä.
Kuule Ritva, sulla taitaa olla kaikista nuorimpia oppilaita sun luokassas, jos tämä on yksi niistä. Vai mikäs tää on? Ei, tää on semmonen havaintoväline. Mun luokas on 6-8-vuotisia poikia. Ja pojat ovat hirveän vilkkaita. Ja heitä ei saa pysymään paikalla, jos minä suoraan Raamatusta heille luen, eivätkä se sitä ymmärrä. Mutta kun mä käytän tämmöstä laatikkoa, he ovat oikein innolla mukana. Esimerkiksi kun me tästä jo pitkä aika, kun me esitettiin Danielista ja hänet heitettiin tänne Jalopeurien luolaan. Sitten se oli lapsille hirveän jännää. Mikäs tämä on, tämä keltainen? Se on se luolan katto. Luolan katto, selvä, joo. Ja Daniel kun ei totellut kuninkaan määräystä, niin. Hänen eikä annettu enää rukoilla. Mutta hän uskoi Jumalaa ja hän rukoili aina kaupunkiin pääsen 3 kertaa päivässä, niin Niin kuningas heitti hänet tänne luolaan. Ja nyt kun me lapsille puhutaan tästä, me kysytään, että mitä hän nyt tapahtuu. Että kun täällä on nyt leijonia, niin ne ovat hirveän äärettömän jännityksessä odottaa, että mitä hän siellä on. Että onkohan leijonat syönyt tämän. No mitäs muita täällä on nämä kaikki? Nämä on kaikki eläimiä. Ja kaikkia näitä, mitä me käytetään, siis kaikissa erilaisissa raamatulauseissa. Ja me tarvitaan kaiken muista. Ja tämmöistä laatikkoa voit käyttää useamman kerran, vain eri henkilöitä esitetään ja eri kertomuksia raamatusta, vai? Joo, me esitetään joka pyhä tällä aina eri kertomus. Ja me vaihdetaan aina tämä lavastus tähän. Ja pojat tykkäävät kovasti siitä. Joo, he kuuntelevat niin hiljaa. Että... Opetuskeinoja ja menetelmiä on monta. Ja Ritva käyttää nyt tämmöistä laatikkoa. Ritva Ollinaho, pyhäkouluopettaja. Vaikin koskaan tykkiä laukaise, jalkaväessä askele, ratsuväessä ratsasta. Vaikin koskaan ilmassa taistele, niin armeijassa silti on. Armeijassa Jumala on, armeijassa Jumala on. Kaiken koskaan tykkiä laukaise, jalkaväessä astele, ratsuväessä ratsasta. Kaiken koskaan ilmassa taistele, niin armeijassa silti on. Outi, kun mä astuin huoneeseen, niin mä huomasin, että ovessa luki kullanmurut. Ketä nämä kullanmurut ovat? Kullanmurut ovat oikeastaan kaikkien nuorimmat pyhäkoululaiset. Ne ovat 2- ja 3-vuotiaita. Hai tapsi! Kukas tämä on? Tämä on pieni pupujussi, jota käytetään myös eräänä opetusvälineenä näille pienille. Niin kuin tiedät, niin monet pienet ovat hyvin kiinnostuneita lasten ohjelmista, esimerkiksi televisiossa, kun on sellaisia lasten ohjelmia, joissa käytetään paljon tämmöisiä pikkunukkeja, niin lasten mielenkiinto herää heti, kun tällaisen pienen kaverin tuo esille. Ja olemme huomanneet, että myös tällaista voi käyttää ja kertoa Raamatun kertomuksia lapsille. Ja he seuraavat hyvin mielenkiinnolla. Onko teillä muita opetusvälineitä samantapaisia? On myös sellaisia isoja kuvia, joilla kerromme lapsille. Olemme huomanneet, että aivan pienetkin pitävät kuvista. Ja he voivat katsoa yhtä isoa kuvaa. Ja sen ohella voi kertoa heille koko kertomuksen. Varsinkin tällaiset pienet 2-3-vuotiaat, niin he eivät kovin kauan jaksa seurata. Mutta yritämme myös tässä kullanmurujen luokassa niin opettaa heille jotakin Jeesuksesta, jotain Raamatusta, aivan niin kuin leikin muodossa. Ja. Minkä ikäisiä nämä ovat nämä lapset? 2- ja 3-vuotiaat. 2- ja 3-vuotiaat. Outi Petäinen, sunnuntaikouluopettaja. Sanoken on luonut kukkaset, sanoken on luonut kukkaset, Isä taivaassa. Sanoken on luonut lintuset, sanoken on luonut lintuset, Isä taivaassa. Sanoken on luonut tähtösen,
tähköset, sano kennon luonut tähköset. Isä taivaassa, sano kennon luonut sun ja mun, sano kennon luonut sun ja mun. Isä taivaassa, sano kennon luonut kukkaset, lintuset, tähtöset, sano kennon luonut sun ja mun. Isä taivaassa. Tämä Heijastin ohjelma on tahtonut esittää meille lasta ja lasten vuotta. Lapsessa on jotakin herkkää ja mielenkiintoista. Raamattu sanoo, että lapset ovat Herran lahja. Eräs äiti kysyi saarnamieheltä, kuinka aikaisin hänen pitäisi ruveta kasvattamaan hänen lastansa. Kuinka vanha teidän lapsenne on, tämä saarnamies kysyi, 9 kuukautta. Hyvä äiti, olette 9 kuukautta myöhässä. Lapsi on äärettömän tärkeä ihmiselle ja perheelle. Kaikkein kallisarvoisinta, mitä omistat, on lapsi, poika ja tytär sinun kodissasi. On äärettömän tärkeää, että isä ja äiti ymmärrät, mitä sinä olet saanut, kun sinulla on lapsi kodissasi. Et koskaan paneudu lapsesi elämään liian hyvin, vaan aina teemme sen tavallisesti, ehkäpä liian huonosti, veltosti ja välinpitämättömästi. Sinä ja isä ja äiti, jolla on lapsi kodissasi, sanoisin, jos olet itse henkilökohtaisesti uskossa Jeesukseen Kristukseen, sinulla on valtavat mahdollisuudet kylvää elämän sanaa lastesi sydämiin. Minä toivoisin, että suomalaiset isät ja äidit ymmärtäisivät tämän asian. Omistamme kallista omaisuutta, kun meillä on poikia ja tyttöjä kotkodeissamme, ja teemme äärettömän hyvin, jos ohjaamme heidät Jumalan tuntemiseen. Ja te äidit ja isät, jotka sunnuntai toisensa jälkeen laskette lapsenne pyhäkouluun, teette korvaamattoman hyvää lapsillenne. Olen iloinen, että on tällaisia pyhäkoulun opettajia, niin kuin tässä lähetyksessä olemme nähneet, ja minä siunaan kaikkia pyhäkoulun opettajia. He tekevät kallista työtä, ja erikoisesti te äidit ja isät voitte iloita tällaisista nuorista, jotka paneutuvat lasten elämään ja tarjoavat heille kaikkein paras. Jeesus on lasten ystävä, ja hän on kaikkein paras ystävä lapselle, mutta myöskin sinulle, isä ja äiti. Jumala, lasten työtä ja pyhäkoulutyötä jatkuvasti siunatkoon. Joo, Jeesus nousi kuolesta. Mitä se merkitsee? Miten se on niin tärkeä asia meillä tänä päivänä? Mikko? Mä oon kirkossa. Joo, me tykkään kirkossa. Susu? Jeesus kuoli meidän synteimme. Joo, Jeesus kuoli meidän synteimme tähden. Joo, että me tänä päivänä voidaan elää sitä tosi elämää. Miten me tiedetään, että Jeesus totisesti elää? Susu. Joo, hän elää meidän kaikkien sydämessä. Miten hän sinne pääsee? Liisa? Joo, jos me pyydetään Jeesus tulemaan meidän sydämeen asumaan, niin hän tulee. Okei, laitetaan nyt järjestelmään. Onko mitään kiitosaiheita tai rukousaiheita? Liisa. Joo, me voidaan kiittää Jeesusta, että hän kuoli meidän syntiemme tähden. Ja kiitetään kans, että hän myös nousi kuolesta ja elää tänä päivänä. Että me voidaan kans elää ja päästä taivaaseen. Ja laittaa ne kädet ristiin. Anteeksi, käy kans. Joo. Näyttää, että poilla on silmät ristissä ja kädet siinä. Toisinpäin. Okei. Takas taivaamme, Isä. Me kiitämme sinua siitä, että sä kuolit meidän tähtemme, Jeesus. Kiitos, Jeesus, että sä rakastit meitä niin paljon, että sä menit ristille, Jeesus, ja
kuolit meidän tähtimme. Kiitos Jeesus, että 3 päivän sen jälkeen, Herra, sä myös nousit kuolesta, että me ja elät tänä päivänä, Jeesus, meidän sydämessä. Kiitos, Herra, kaikesta tästä kauniista päivästä. Siunaa tämä pyhäkoulu ja kirkko Yläkelässä. Sinun nimessä, aamen. Aamen. Äiti toivat lapsensa, lapsensa, lapsensa. Äiti toivat lapsensa, lapsensa, lapsensa. Kun opetus lapsen sanoivat, ei teitä varastaa. Jeesus sanoi, sallikaa lasten luokseen kiiruhtaa. Ja siunasi heitä sitten. Näin, näin, näin. Ja siunasi heitä sitten. Näin, näin, näin. Koitaanpas uudestaan. Äidille toivat lapsensa, lapsensa, lapsensa. Äidille toivat lapsensa, lapsensa, lapsensa. Mut opetuslapset sanoivat, ettei tuoda saa. Mut Jeesus sanoi, sallikaa lasten luokse kiiruhtaa. Ja siunasi heitä sitten, näin, näin, näin. Ja siunasi heitä sitten, näin, näin, näin. Pianoinen naiva, täturia voimakaa, itäni taivaa, itäni taivaa. Aiheta jäten mulle takana, itämme taivainen tarpeemme antaa, tarpeemme erinäköisiä kuin me, afrikkalaiset ovat myös toisen näköisiä, mutta sisältä löytyy samanlainen ihminen, samanlainen henki niin kuin meistäkin. Ja tämä henki kaipaa Jumalan puoleen ja kaipaa taivaan rannoille. Tämä laulu, jonka laulan, kertoo tuosta kaipauksesta, joka on jokaisen sielun ovessa. Tuonne, tuonne kaipaa. Thank you.
Yeah.
Heijastin suomenkielinen kuvaruutuohjelma. Haluamme tämän ohjelman kautta välittää evankeliumin sanomaa sanoin ja sävelin. Jos teillä on toivomuksia tähän ohjelmaan nähden, voitte kirjoittaa osoitteella Lake Superior Cablevision 672 Queen Street East. Ja riemuiten kiitän, ristin mies muutti elämäni. Kaiken tuskan,
tien hän toi, Jeesus pelastaa. Nyt voin uskothan sen, viivy Jeesuksen luona. Vielä hetken päivämaan, pian muutamme taivaan kunniaan. Golgatan ristillä kuoli, Jeesus edestäsi sun. Siellä hän koki kaiken tuskan, synnin päästön hän voi. Golgatan ristillä kuoli, Jeesus edestäsi sun. Siellä hän koki kaiken tuskan, synnin päästön hän voi. Tämän ohjelman kautta välittää evankeliumin sanomaa sanoin ja sävelin. Jos teillä on toivomuksia tähän ohjelmaan nähden, voitte kirjoittaa osoitteella 672 Queen Street East, Lake Superior Cablevision. Ja nyt ohjelmaan. Sokea, sain ihmeen kokea. Nyt nähdä kuulla voin. Tää armo poisti tuo. Rauhan tontohan. Sen hetken muistan aina, kun Herran armon sain. Nyt siihen luotan. Kun vaarat vaadi tiellä vaan, saan käydä suojassaan. Tää armo varjeli ja tieni valaisi, kun kuljin taivaaseen. On siellä juhla voittajain ja päivä kestää ain, kun vuosituhannin soi laulu pyhien. Se on alku soittaa vaan.
löydyt sä polun maailmaan, vaikka kuulla saat äänen Jeesuksen. Miksi kartat sä hellää katsettaan, joka kadonnut talasta seuraajaan? Riennä nyt, riennä helmahan Jeesuksesi. Riennä nyt, ennen kuin yö sun saavuttaviin. Katso puolehen pyhän karitsan, joka viatonna kärsi iestäsi. Kalkin katkeran joi hän pohjahan, kallis on hinta sielusi. Riennä helmahan Jeesuksesi. Riennä nyt, ennen kuin yö sun saavuttaviin. Minä muistan, kun tätä laulua soitettiin meillä kotona. Rauno on, ja minulla on samanlainen tausta. Me olemme molemmat uskovaisesta kodista. Jossakin vaiheessa meidän elämäämme tuli erilainen vaihe. Minä lähdin maailmaan. Olin maailmassa. Tein karriääriä itselleni siellä musiikin avulla ja pääsin aika pitkälle. Mutta onneksi Jumala kutsui minua vielä kerran takaisin. Mä haluaisin, että Rauno kertoisi, mitä hän on tehnyt sillä aikaa, kun minä olin maailmassa. Minä voisin siteerata psalmin sanat. Minun onneni on olla lähellä Jumalaa. Mä olen kiitollinen siitä Jumalalle, että löysin Jeesuksen jo 9-vuotiaana pikkupoikana. Ajattelen kaikilta niiltä vaaroilta, miltä minä olen varjeltunut. Ja voin vakuuttaa, että olen elänyt onnellista ja ihanaa, sisältörikasta elämää. Minä en ole katunut hetkeäkään, että olen antanut elämäni Jeesukselle jo näin nuorena. Ajattele, kohta 21 vuotta olen kulkenut Jeesuksen seurassa. Ja tuntuu, että päivä päivältä paranee. Ja mikä ihaninta, tiedän, että pääsen kerran taivaaseen sinne ikuiseen kotiin. Raamatussahan sanotaan, että niin paljon on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, Jeesuksen, ettei yksikään, joka hänen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Ja vielä Raamatussa sanotaan, että meitä kutsutaan kerran, kahdesti tai kolmesti. Minulle tämä kutsu oli ensimmäinen ja vastasin siihen myönteisesti. Ja minun onneni on olla lähellä Jumalaa, enkä vaihtaisi tätä osaa pois. Siksi minä sanon sinullekin, miksi viivyt sä polumaailma? Tämä on minun kysymys. Tule Jeesuksen luokse, hän auttaa, hän on sinun vastauksesi. Niin, minä olen ollut uudesti syntynyt nyt 3 vuotta. Minä olin maailmassa 30 vuotta. Minä sain sieltä irti sen, mitä minä halusin. Minä sain, mitä maailma tarjosi. Mutta minä vertaan sitä nyt tähän aikaan, tähän uskon elämässä vaeltamiseen ja siihen aikaan, kun minä maailmassa olin, niin kuin Raunokin sanoi, niin tätä 3 vuotta minä en ole katunut sekuntiakaan, että lähdin seuraamaan Jeesusta. Tietysti niitä asioita, mitä on takana päin, on oikeastaan ihan väärin sanoa, että mä olisin katunut niitä vuosia, kun mä olin maailmassa. Hän ei voi sanoa, koska ei mennyttä voi katua. Mutta sulla on tämä päivä, mikä sulla on nyt. Aloita nyt uusi elämä Jeesuksessa Kristuksessa. Sen sinä voit tehdä. Oli sinun elämäsi sitten minkälainen tahansa tuolla takana päin. Jeesus antaa kaiken anteeksi ja ottaa sinut tähän uuteen elämään, joka alkaa nyt ja päättyy iankaikkiseen elämään taivasten valtakunnassa.
Riennä nyt, riennä helmahan Jeesuksesi. Riennä nyt, ennen kuin yö sun Riennä nyt, riennä helmahan Jeesuksesi. Riennä nyt, ennen kuin yö sun saavuttavi.
ettei Jeesus siellä ois. Hän ei yhtäkään luotansa sulje, eikä karkoita ketään pois. Ja alemma vieläkin tulla, hän tahtois, jos siellä ois. Joku tunnolla haavoitetulla, jotta korjata kurjan vois. Niin alhaalla kenkään ei kulje, ettei Jeesus siellä ois. Hän ei yhtäkään luotansa sulje, eikä karkoita ketään pois. Hän ei yhtäkään luotansa sulje, eikä karkoita ketään pois.